Pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla ole sanoja. Mulla ääntä. Mulla ei sanoja. Taakaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tom and Force, baby. Tervetuloa J. Parkkilan YouTube-kanavalle ja jakso on numero 19. Tää on toinen näistä joulun spesiaalijaksoista. Aikaisemman jo kuvasinkin ja laitoin tänne YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Mä ajattelin, että mä teen toisen vielä tämmöisen, missä voi käydä mitään hauskoja aiheita läpi, mitä vaan tekee mieli. Tämmöistä rentoa jouluaihetta, että nyt kun te olette syönyt siellä mahat täyteen, niin on sitä luppuaikaa ja löhötte sohvalla, niin kiva laittaa pyöriin jotain sitä helppoa, eteri yli ajatella ja tarkkailla ja mitäs toi termi ja toi tarkoitti vaan. Mä ajattelin, että tää on tällainen rentoa, että ota sääkin hei tähän mukaan itsesi kuin herkku. Mä oon ottanut Arnoni Donitsin kreme, Kinuski Donitsin. Tää on paras näistä. Mä en ymmärrä, kun mullakin on ystävä, joka hehkuttaa Stockmannin hullulla päivällä aina niitä Dunkin Donuts, niitä kojuja siellä ulkopuolella. Myös ne Dunkin Donuts, Donitseja, ne on ihan paska. Ne on niin paskinta paskaa, mitä voi olla, mutta tää kreme Donitsi, niin tää sopii loistavasti tähän. Nyt ei mitään nokkoa, nyt on jouluspesiaali, niin iso kuppi kahvia. Ai että, niin tällä on hyvä lähteä tähän rentoon jaksoon, joten ei muuta kuin hei, pudotaan kiekko jäähän ja let's mennä. Eli tämän jakson tarkoitus on tämmöinen, mä kerkeen sitten joulun väliviikoilla, siis joulun ja uuden vuoden välissä, niin mä kerkeen puskeen jaksoja. Mä aion tehdäkin sen. Mulla on mielessä kaikkea niin kuin hyviä topikkeja ja aiheita, niin kuin semmosia relevantteja juttuja NRistä, mitä hypätään silloin käsiksi. Mutta nyt kun on tämmöinen joulu, voi ottaa letkeitä aiheita, semmosia, mihinkä ei vaikuta, kuka teki viime yönä pisteitä ja jaada. Niin tämmöistä rentoa, helppoa, niin mä ajattelin, että voisi olla tuonne. Tämä olisi sellainen jakso itse asiassa, mikä olisi kiva käydä livenä muiden kanssa läpi, niin näkisi samalla, mitä muut kommentoi, mitä muut on mieltä, mutta veikkaa, että jos mä pistän liven pyöri, niin siellä ihan vielä tarpeeksi on vielä väkeä. Ei välttämättä se väkimäärä, mutta sitten sä sovit jonkun tietyn ajan, niin tuleeko jengi sinne paikalle just silloin, että ehkä me tarvittaisiin joku semmoinen, sehän voisi olla muuten idea, sitten kun on 1000, en tiedä meneekö siihen kuinka kauan, mutta sitten jos on 1000 tilaajaa, niin olisiko sitten live? Alkaisiko sitten livet? Kerta silloin, jos sulla on 1000 tilaajaa ja sä infoot jonkun, eli kanavalla 1000 tilaajaa, nyt se ei kun ei ollut 300, mitähän siellä on. Ja jos sulla olisi, jos olisi 1000 tilaajaa, niin sitten voisi kuvitella, että kyllä niistä nyt 10 pääsee samaan aikaan paikan päälle, pääsee livessä höpöttelemaan ja kuulemaan teidän mielipiteitä ja kommentoimaan, vastaan teidän kysymyksiä, mutta vielä ei ehkä, mutta tämä on syvä aihe siihen liveen, eli mä ajattelin tässä käydä rennosti läpi jokaista NHL-joukkueesta mun lempipelaaja. Et kuka on mun se yksi pelaaja, jos sekin joukkueessa on totta kai monta. Ja jotkut on joukkueita, mitä mä vihaan yli kaikki, mutta silti mä yritin sieltä jonkun pelaajan löytää, mikä mua kiinnostaa. Niin otetaan hei. Kaikki on sanonut, että älä syö samaan aikaan, kun puhut, että se voi kuulostaa ärsyttävältä, että mä jätän tällä nätisti. Tää on jotain niin hyvä. Mutta mä otan lunttilapun tohon, niin käydään aukkosjärjestyksen joukkueet läpi. Mikä on mun lempijoukko? Samalla aikaa voitte heitellä ja mä yritän vähän odottaa, että päästä heittämään oman mielipiteen. Ja totta kai voitte aina kommentoida videon alle, että mikä on teidän mielipide. Onko mun mielipidehän syvältä? Ei se mitään väliä, jos mulla on eri mieltä. Instagramiin voi tulla seuraa ja kommentoimaan. Mennään eteenpäin. Ensimmäisenä Anaheim Ducks. Helppo valinta. Kuka on teijä? Mä annan muutaman sekunnin. Kuka on Anaheim Ducksista tällä hetkellä? Ei mitään vanhoja selänteitä sun muita. Keka on tällä hetkellä lempipelaaja? Mulla ei voi olla kuin yksi vaihtoehto, Trevor Zegras. Ylitaitava, niin kuin semmoinen pelaaja, jota mä tykkään katsoa, niin taitava, ennalta arvaamaton, uskaltaa kokeilla kaikkea, rohkea, mailankäsittelytaito, harhautus. Siinä se wow-efekti, niin kuin supertaitava pelaaja, että jos et ole jääkiekkoa ennen niin kuin kattellut ja oot uusi jääkiekon parissa, niin ota seuranta Anaheim Ducks ja Trevor Zegras, niin
tuut varmasti rakastuu lajiin. Ihan loistava pelaaja. Mennään eteenpäin, että jos me käydään kaikki 5 minuuttia, niin mulla on tunnenkin päästä ja mulla on Doncicin loppu jo. Arizona Coyotes. Ei ehkä se helpoin jengi valita, tiedätkö, pelaaja, joka olisi sun mieleen, mutta mä yritin ja mietin ja joku nyt voi sanoa Matseli, mutta se on nyt niin uusi. En mä nyt on kiva, että on suomalaista väriä ja mennyt hyvin, mutta en mä tiedä, että mä niin syttynyt vielä Matselliin. Mä otin Clayton Keller. Hyvä, taitava, hyökkäjä, monipuolinen, nopea. Ei tule ehkä sillä tavalla esille, kun joukkue on niin huono, jos olisi paremmat joukkuekaverit, niin tulisi vielä enemmän esiin se taito ja kyky ja kaikki, mutta nyt jää vähän pimentoa. Clayton Keller, taitaa olla sentteri, sen on väärin muista, niin hyökkääjä Arizonasta, mä menen sillä. Boston Bruins, paljon vaihtoehtoja, on hyviä pelaajia, on Krejcia, on Bergeron ja on Pasternakki, mutta kyllä mulla on yksi ylitse muisten ja moni vihaa ja ärsyttää, mutta kyllä mä rakastan Brad Marchand. Se on just semmoinen rikkaan miehen Leo Komarov, eli moni ärsytti Leo Komaroviin ja kaikki halusi sen oman joukkueeseen, niin Brad Marchand on potenssiin 100 se taitava, ei ole pelkästään suunsoittaja ja ärsyttäjä, vaan pystyy laittamaan kiekkoa reppuun ja syöttää ja taklaan siinä samalla, että mahtava hyökkää ja niin kuin semmoinen pelaaja, joka koko ajan käy vähemmän ja vähemmän on enää NHL. Että just semmoinen, pelaa vähän pientä sikaa, mutta ei ole mikään taas tämä Wilsonin Washingtonista, joka meni ihan yli ja taklataan päähän ja haetaan sitä päätä. Niin se semmoinen on, mutta hyvä ärsyttävä pelaaja Brad Marchand ilman muuta Bostonista mulle lempipelaaja. Buffalo Sabres, nyt mä hyppään bandwagoniin. Nyt hyvätään kovasti kerta. En mä voinut sieltä, ei mitään Rasmus Dahlinia, eikä Jeff Skinnereitä, vaan no siellä nuoria hyviä tulossa kyllä, Owen Power sun muita, että tämä voi vaihtua tulevaisuudessa, mutta kyllä mä oon nyt niin hypännyt tuohon Tate Thompsonin junaan ja pidän kovasti kiinni tästä kausikorttipaikasta. Äijän 2 metriä pitkä ja on niin silkki se kädet ja veivaa ja tekee maaleja koko ajan, että et voi olla tykkäämättä. Just kattelin, viikko sitten pelas Coloradoa vastaan, niin piti niitä pilkkanaan, niin huikea pelaaja, hyökkääjä Tate Thompson Buffalosta eteenpäin. Kälkäristä, Kälkäri Flames. Viime vuonna sulla ehkä helpompi, nyt on vähän vaikeampi, kun äijä on vaihtunut sieltä, mutta jos mä sieltä yhden pelaajan, ehkä nyt mennään vähän liian Colorado asialla, mutta kyllä mulle lemparipelaaja sieltä on Nazem Kadri. Mä tykkäsin niin paljon sitä Coloradossa, kuinka se taisteli, varsinkin viime kevät ja playoff, jos joku teistä katsoi Coloradon playoff-kevättä ja kuinka tärkeä Kadri oli, se sai vihaa ja tappouhkauksia, ja St. Louis oli ihan kyrpitys, siihen tuli takas, teki 3 maalia, ja loukkaantui myöhemmin, sormi meni, murtu ihan pirstaleiksi, otettiin kuntoon, oli hetken pois, tuli Tampa-finaali ja ratkaisi yhden finaalipeli. En voi olla tykkäämättä niin kuin Nazem Kadrista, Calgary Centeri, huikea pelaaja, mennään eteenpäin. Carolina Hurricanes, no joo, sieltäkin oli vaihtoehtoja, mutta tämä nyt on kaikille selkeä. Voiko se olla Carolinaista valittamatta mitään muuta kuin Sebastian Aho. Semmoinen tietokone ja pelinkäsitys ja taito, hyökkääjä, sentteri, joukkueen liideri, vie suomalaisverta, niin oli mulle selkeä valinta. Mennään eteenpäin. Chicago Blackhawks, tämäkin oli helppo mulle. Taas kerras kiva kuulla, miksekin joukkueesta mikä on teidän, mutta kyllä Chicagolle mulle oli yksi ja ainoa. Tän ehkä seuraavan parin kuukauden se suurin kala, joka tullaan treidaan ehkä, niin Patrick Kane. Ollut jo vuosikymmenen mun ihan yksi lempipelaajista. Jos pitäisi tehdä mun lempipelaaja tän ohvalasta, mä tein jo suomalaista, mihinkään Kane menisi. Kyllä se varmaan top 10 ainakin meni. Se on niin taitava ja pieni kokoinen kuin mäkin, aina saa sympatiaa, nopea, hienot harhautukset, flashy player, semmoinen niin kuin säihkyvä pelaaja, pystyy ratkaisemaan, on ratkaisu Stanley Cupia, mahtava pelaaja. Ja siis kaikki syöttötaito, mitä välillä kun näkee noissa peleissä, niin ihan huikea. Patrick Kane, Chicago Blackhawks. Ai, sitten tullaan mun jengi. Nyt sitä kremeä tulee tuolla. Ai että. Kinuski kreme kokeilat. Oh, taivaallista. Colorado lempipelaaja.
Tämä on vähän kuin omista pojista valkkaista, kuka on sun lemppari. Mutta kyllä tämä on myynyt, mutta tämä on niin kuin vienyt mun sielun. Mä en harvemmin sano, että mua ärsyttää ton peli. Ehkä jossakin muissa mua joku tietyt jutut ärsyttää, kun mä katson, että miksei se tee noin. Mutta kyllä mun lempipelaaja Coloradosta on vaan nuori punaposki Cale Makar. Ihan siis vähän samoin kuin Tsekrasista Anaheimin kohdalla, jos siellä joku uusi NHL-fani ei ole kattonut jääkiekkoa, niin Colorado Avalanche ylipäätään ota seurantaan niin hienoa kiekkoa, vaikka vähän nyt myyn tässä liikaa sitä, mutta Cale Makar puolustaja, historian nopeiten 200 pisteeseen päässyt puolustaja, tulee olemaan Hall of Famer jossain 10-15 vuoden, 20 vuoden päästä. Huikea puolustaja, se liike, lähtönopeus, taito, mailan käsittely, kaikki. Siinä on koko paki, se on maailman paras puolustaja. Niin vaikea olla tykkäämättä, jos on maailman paras puolustaja sun tavallaan omassa fanijoukkuessa. Niin Cale Makar ilman muuta, mutta on siellä paljon muitakin. Columbus Blue Jackets, yksi vaikeista jengeistä. Mulla lukee listalla ekana, mutta mä en vaihdan sen kerta. Joku voi suuttua, jos on Columbus-fani, että miksen mä oon ottanut teitä tosissaan. Mulla lukee Erik Brunson. Mä niin paljon mollasin sitä diiliä kesän ennakossa, että mä niin pistin sen, että se on mun lempipelaaja. Mä en ymmärrä, miksi Jarmo teki sen diilin, mutta ei se nyt Erik Brunsonin mun lempipelaaja. Mä nyt skippasin ja pistin toisen perään. Kyllä mä aloitan Johnny Hockin, Johnny Gaudreau, hyökkäjä taitava. Taas mennään vähän samalla teemalla, ehkä toi nopeustaito, Patrick Kane, Gaudreau, kaikki pieniä, vikkeliä. Alkaa tulee semmoinen niinku teema tää homma, mutta Gaudreau on mun lemppari, ei Laine oo. Huikea pelaaja, siis hieno katsoa sen kutia ja kaikkea, mutta taas kokonaisuutena se pelaaja, niin en mä tiedä, niin hieno katsoa kuin laiska omaan päähän ja niin pois, mutta ne on käyty aikaisemminkin läpi, mennään eteenpäin. Dallas! Ei oo herra, joka teki meitä vastaan jokunen vuosi sitten 3 maalia ja tiputti meidän playerista. Ei oo lempipelaaja. En sanois nimeä, siinä on tuttuja, jotka tietää kyllä varsin hyvin. Ei oo fucking lopun voitte tietää pelaaja, ei oo. Ei oo 3 maalin mies mun lempipelaaja. Inhokki ehkä top 1. Tulee aina olemaan, mutta Dallasista se on kans mun yksi Inhokki-joukkueista. Oli vaikea ehkä löytää, no en mä tiedä onko vaikea, on sielläkin hyviä pelaajia, mutta helppo ottaa Heiskanen tai Hintz, mutta mä en halunnut, mä olisin mennä vähän ulkopuolella. Mä oon tykkännyt tästä maajoukkuepeloissa ja nyt Dallasissa, niin Jason Robertson hyökkää ja wow, niin taitava ja hyvä tekee maaleja. Että Jason Robertson on mun valinta Dallasista niin kuin aika selkeästikin. Vaikka Hintzistä ja näistä tykkäänkin, mutta kyllä Robertson, se saa musta aikaan jotain fiiliksiä, mitä mä haluan ja odotan nähkeväni, kun mä lätkään katon ja ei mikään se ehkä niin tunnollinen kahden suunnan pelaaminen, vaan siinä on se joku, mistä mä tykkään. Detroit Red Wings, tää kyllä aika vaikea. Mason Raymond hyökkää ja tykkään. No Hussonkin voisi joku sanoa, mutta kyllä mä pysyn tässä. Kyllä mä silti sanon, nyt on ollut vähän slamppi, vaikea kaksi, kuuluisa kakkoskauden kirous, eka kausi oli huikea, niin kyllä mä otan pakin, välillä mennään pakistoon, ei kokevalla hyökkääjiä, niin Moritz Seider, huikea Detroitin pakki, huikea Haku Iserman, jota muutama vuosi sitten varaustilaisuudessa. Tulee pelaa huikean uran, joten Moritz Seider, ottakaa kans nimi mieleen, ei ehkä näy niin, varsinkin Suomen mediassa ei tule näkyy ikinä Moritz Seiderin nimeä, että joutuu vähän kaivaan, että löytää tämmöisiä pelaajia, mutta ottakaa seurantaa Detroitin Moritz Seider, loistava fyysinen ja kiekollinen puolustaja Detroitista. Edmonton Oilers, no, tää on nopea, kaikilla se on Connor McDavid, maailman paras ja varmaan historian paras hyökkääjä, niin en mä voi valita ketään muuta kuin Connor McDavid. Se on maailman paras pelaaja, jos et tiedä kuka on, niin kato Edmonton. Mene YouTubeen, Connor McDavid, koosteet, highlight reel. Rakastut pelaajaa, joten Connor McDavid, ei ole muuta vaihtoehtoa, ei ole Jesse Puljujen, vaan kyllä Connor McDavid. Floridasta, tää oli vaikea kanssa, että otanko mä Parkovin. Parkovi on loistava, kahden suunnan pelaajilla on taitoa, käsissä, peliälyä, mutta jotenkin vaan tässä mut voitti taas se grittiness, eli semmonen pieni santapaperimaisuus ja toi Matthew Tkachuk.
Calgarysta tullut pelaaja tänä vuonna Floridaan, niin mä tykkään siitä. Se on vähän sama ehkä kuin se Brad Marchand. Mulla alkaa olla tässä muuten teema, niin kun oppii itse, että joko se on taitava, vikkelä, pieni kaveri, tai semmoinen Lexa Komarov-mainen ärsyttäjä, joka osaa kans pelata. Eli vähän Brad Marchand-tyylinen toi Matthew Tkachuk, ja osaa tehdä pisteitä, on hyvä hyökkäyspäähän, on hyvä puolustaa, ärsyttää vastusta ja ajaa maalle, taklaa ja kaikki. Hyvä pelaaja, mä tykkään. Siis semmoinen, joka olisi hieno olla joka joukkueessa. Los Angeles Kings oli vaikea miettiä, että kuka sieltä olisi. Oli Kevin Fiala, Drew Doughty, Kopitar, vanhempia nimiä, Quickki oli joskus aikoinaan. Mutta kyllä mä sitten menin tuohon Kempeleen miehen. Mä oon sanonut sen lempinimessä Kempele, eli Adrian Kempe. Tämä Kempeleen mies on se ei ole sitten oikeasti Kempeleistä, jos joku luulee, mutta Adrian Kempe, niin hyvä tekee maaleja, hyvä hyökkää ja puhin oikeastaan kukkoa viimeisellä kahdella kaudella. Mä tykkään katsoa sen peliä, varsinkin tuon highlight reelejä, kun katselee niin paljon losin pelejä katon, mutta kyllä mä highlight reelejä yleensä pistän ylös ja huomioon, että miten toi Kempe pelaa, miten se tekee maaleja. Niin mä tykkään katsoa sitä Adrian Kempeä, se on losista ihan hyvä haku. Minnesota on helppo. No, voisi jotenkin Tsukkarellonkin sanoa, se on hieno kanssa katsoa, mutta ehkä yksi maailman parhaista laitureista, mä valkkaan sen Kirill Kaprizov, mitä se on nyt pelannut liigassa muutaman kauden joku, en nyt ulkoa muista, oliko joku 180 peliä pyöreästi tai 90, nyt on tehnyt 90 maalia, eli melkein no, puoli maalia per pelitahdilla, että on tosi taitava, on tosi liikkuva, tekee hyvin maaleja, just semmoinen taitopelaaja, mä tykkään, ne ratkaisija pelaat, vielä kun olisi paremmassa jengissä kuin Minnesota, niin voittaisi maalipörssi varmaan joka kausi, eikä ole kaukaa haettu. Eteenpäin. Montrealista, no, jos ei olisi loukkaantuneena tavallaan pitkällä listalla, niin mulle se olisi Carey Price. Et mulla nousisi täältä maalivahti, kuitenkin niin hieno ura, pitkä ura, aina ollut ihan eliitti ja niin taitavaa. Mä tykkään katsoa sen peliä, se on semmoinen rauhallisuus ja ollut maajoukkue, se on ollut NRissä molemmissa. Voittajatyyppi, oliko se toissa vuonna, kun oli se kuplaplayoffit. Nyt voitti Colorado, sitten ne voitti Tampa. Niin, 2-3 vuotta sitten, kun Tampa voitti ekan mestaruuden kuplassa, niin silloinkin Montreali vei finaaleihin ihan huikea maalivahti. Jengi oli ihan mitätön. Niin, kyllä Carey Price on mun lemppari, mutta jos nyt otetaan joku, joka on pelaavassa kokoonpanossa tavallaan, kun se ei ole pelannut tänä kautena, niin Cole Caulfield hyökkää. Ja taas muuten sama homma, se on 1,50 m pitkä ja tekee hirveellä prosentilla maaleja. Tässä on, joo, samantyylisiä pelaajia. Cole Caulfield. Eli maalin tekijä, huikea laukaus, nopea, semmoinen pieni terrieri, painaa vantaamereita, hienosti maaleja koko ajan, Montrealin semmoinen tulevaisuus. Cole Caulfield on sitten mun se varavaihtoehto Montrealista. Nashville oli mulle kans semmoinen, mä vähän pallottelin, Forsberg, Duchene ja Roman Josia, no joku voi sanoa Mikke Granlundinkin. Mutta kyllä mä tykkään hirveästi katsoa Juuse Saroksen pelistä. Et, ei tietenkään, että sä voi joka illasta toiseen olla niinku huipputasolla, mutta silloin kun hän pelaa hyvin, niin sitä on hieno katsoa sitä peliä. Että jos siellä toisella puolella ruutua yhtään molareita tai tämmöisiä, niin tämä on teille tämä valinta, että älkää luulko, että mäkään tykkään pelkästään hyökkäistä ja Keila Makarin tasoisista puolustajista, vaan kyllä esimerkiksi Juuse Saros niin on hieno katsoa sitä maalivahtipeliä, kun ollaan ihan huipputasolla. Joukkue ei ole mikään liigan paras, mutta sä annat joka ilta mahdollisuuden voittaa. Just pari päivää sitten Colorado voitti kotona ne 3-1 ja Saros pelasi helvetin hyvän peli. Viimeinen oli tyhjiin, jolle kaksi se teki sille. Niin hieno katsoa, kun se on pieni kokoinen veskari, silti pystyy noin hyvin pelaamaan. Sanoisin, että NHL on top 5 veskari, niin pieni koko, niin silti pystyy paikkaan sen liikkeellä ja tekniikalla ja kaikilla. Huikea maalivahti seurata. Mä tykkään tosi paljon. Juuse Saros, Finland, Nashvillestä valittuja. New Jersey Devils. Samana varauksena kuin Kaapo Kakko varattiin. Kakkosen ykkösenä meni Jack Hughes. Kauan oli vähän, että tuleeko se mitään. Ei näyttänyt, että tulee. Nyt on pari kautta pelattu tosi hyvin. Pieni kokoinen. Tässä on kyllä sama rimps mulla, mutta mä tykkään vaan taitokiekosta ja nopeudesta ja sitten, että sulla on peliäly on niin kuin potenssin miljoona ja Jack Hughes on se taito. Se antaa niitä highlight reel, semmoisia tulosruutumaisia maaleja ja syöttöjä, mitä on kiva katsella. Eli
sentteri, entinen ykkösvaraus NHL, Jack Hughes, New Jersey Devils. En oikein tiedä ketä muutakaan sieltä olisi voinut valita. Islandersista vähän sama homma. Sentteri Matthew Barzals. Islanders on vähän tylsä joukko, se pelaa aina viisaalla. Puolustaa. Tehdään 2 maalia, voi jotain 2-1 peli. Että sieltä on vaikea ehkä hakea joku pelaaja, joka olisi tosi viihdyttävä. No, me ajattelee vaan sitä tulosta ja puolustetaan vaan kovasti. Niin Matthew Barzal on ehkä se yksi palopilkku siellä, joka on taitavampi kaveri, niin sitä on hieno katsoa. New York Rangers oli vaikea mulle. Se oli tosi vaikea. Siellä on niin paljon hyviä pelaajia. Shesterkin maalissa, Foxipakissa, on Panarinia ja on Kako, on kumppaneita, mutta kyllä Ritvan poika oli mulle se ykkönen kuitenkin. Mä menisin Panarin ottaa, mutta kyllä Ritvan poika, Mika Zibanejad, oli mulle sitten se ykkös. Vähän pitkällä takatukalla tulee komea ruotsalaismies. Pystyy tekemään maaleja, voimakas luistelija, pystyy tekemään peliä. Vahtava hyökkäjä seurata, Mika Zibanejad, New York Rangers. Ottavasta taas. Tämän veli valittiin toista joukkoista, tämän veli jo aikaisemmin, eli mennään Tatchakin perheeseen, Brady Tatchak täältä Ottavasta, samalla tyylinen kuin Matthew Tatchak, ei ehkä niin taitava, mutta kans tämmöinen ärsyttävä pelaaja, ajaa maalille, ajaa taklaukset loppuun, on valmiina hanskaa ja tappelee, yksi yö tuossa tappeleekin kaverin puolesta, se ei ole rinnassa, tiputi hanskat ja alkoi painaa vaan, en tarkoita, että nyt pitää olla pelkästään tappeluja, mutta on semmoinen, pelaa joukkueen eteen, on valmiina tappeleen jätkien puolesta, vaikka on ykkösketjun miehiä, on kapteeni, ei mitenkään varoja pelkää, että ei mulle käy mitään, vaan pistää kroppansa likoon. Tosi järsyttävä pelaaja, huippupelaaja Brady Tkachuk. Philadelphia oli vaikea, siellä nyt se on semmoinen niin kuin kaatopaikka tällä hetkellä, että kenet se sieltä nostaa, niin kuin Rasmus Ristolainen ei mahdu, Anthony DeAngelo pakki, no joo. En ehkä niin persoonasta tykkää. Oli vaikea löytää, mutta mä menin sitten hyökkäin ja sentterille, joka ei ole pelannut tällä kaudella, Sean Couturier. Silloin kun pystyy pelaamaan, on tosi hyvä sentteri, tärkeä joukkue, eli oikein semmoinen liideri kanssa, että kroppaa likoon, näyttää esimerkkiä. Just semmoinen, Sean Couturier olisi ihan loistava esimerkiksi Coloradon kakkosentteri. Ihan olisi niin nenäpäähän siihen rooliin, mitä Colorado tarvii, mutta mä otan Sean Couturier. Philadelphia Flyers, mennään eteenpäin. Pittsburgh, helppo, mun sukupolven isoin tähti, tietyllä tapaa maailman paras pelaaja edelleenkin kerta, jos me otetaan kaikki voitot ja Stanley Cupit ja kaikki huomioon, en mä voi ottaa Pittsburghista muu kuin Sidney Crosby, se on vaan, mä oon elänyt siitä sen kauden ja ollut niin kuin seurannut aina edelleen, kun Crosby tuli liikaa ja nyt se on niin kuin lopettamaisilla, niin tää koko matka, kun on katsottuna, niin on niin huikea pelaaja joukkueen. Se on niin kuin liidereistä liiderein, franchise-pelaaja, jonka ympärille voi rakentaa koko joukkueen ja koko organisaatio. Varmaan pysyy Pittsburghissa, jos vaan haluaa, niin uran jälkeen onko GM, mikä onkaan sitten. Ei ole tarpeeksi yhdistyssanoja Sidney Crosbysta. Jos puhutaan voittamisesta ja joukkueen etu eilen laittamisesta ja se yhdistettynä taitoon, kaikkeen, niin Sidney Crosby on se pelaaja. Et Sidney Crosby, nyt Connor McDavid on ehkä se Sidney 2.0, että nopeampi, taitavampi kaikkeen, mutta se ei ole vielä voittanut mitään, se ei pystynyt johtamaan, että sieltä se johtajuus puuttuu. Crosbyssa on taas se koko työkalulaatikko, sulla on kaikki työkalut ja laatikko itsestään siinä, että se on mahtava pelaaja. San Joseesta. No kyllä mä sykyyn sytyn nyt, kun toi on syttynyt pelaa, niin toi Erik Karlsson. Kenet muut satat San Joseesta? Niin kuin sanoi joku pelaaja San Joseesta, jonka sä tiedät. Joku sanoo sieltä Timo Meier, mikä tää Loukan Koutu, ei nyt tuu mieleen. Mut mä otan Erik Karlssonin. Taitava pakki, toitsi voittamisen Norrisin. Vanha kettu, ollut ylhäällä, tullut alas, loukkaantumisen takia nyt on taas tullut ylös, niin semmoinen kiva Cinderella-story tälle vuodelle. Mä toivon, että se voittaa Norrisin, eli parhaan puolustajan palkinnon. Mä otan Erik Karlssonin San Joseesta. Seattlesta uusi jengi. Tää on toinen kausi niille, eikö se ei ehkä semmoista niinku ikonista pelaa sieltä ketään vielä on, mutta mä tykkään heidän tulokkaasta, heidän sentteristään. Matty Beniers varattiin toissa vuonna. Mahtava sentteri. Tuo paljon iloa heille tulevaisuudessa. Jännä nähdä, Wright, mikä tämä oli, joka varattiin tänä vuonna nelosvarauksella, piti olla ykkönen.
Mikä tämä Frykin etunimi oli? No, kumminkin tuli viime kesän varaustilaisuudessa siellä 4 sinne kanssa, eli 2 huippusentterinä tulevaisuuteen. Katsotaan, mitä se Fryt pystyy, nyt se meni nuorten kisoja pelaa. Mutta tämä Maddie Pinheiro on Seattleissa tosi taitava, tosi kiva pelaaja katsoa, että jos kiinnostaa Seattle vähän niin kuin se on uusi joukkue, niin ottakaa Maddie Pinheiro sentteri sieltä huomioon ja tutkan alle. On mahtava pelaaja seurat. St. Louis, tämä on myös tämmöinen joukkue, mitä mä inhoan. St. Louis Blues, just se on niin terva ja diesel joukkue, oli vaikea löytää ketään. Mä mietin jo hetken aikaa, että menkö mä Taras Enkola kerta, se on ollut kuitenkin se taito ja maalinteko ja kaikkea, mutta jotenkin mä ei vaan maistunut hyvältä, niin. Mä päädyin sitten St. Louisissa Ryan O'Reilly, sentteri sieltä. Diesel kuin mikä. Toisaalta se on hyvä, mulla on niin paljon näitä taitopelaajia ja sitten semmoisia ärsyttäjiä, niin otetaan semmoinen Diesel-kaveri myös. Ryan O'Reilly on tosi taitava. Mistä mä tykkään eniten hänestä on silmäkäsikoordinaatio. On joskus nähnyt YouTubesta, kuinka paljon se on uran aikana treenannut erilaisia treenejä tasapainolaudalla ja samalla veivannut kiekkoa ja palloa ja tehnyt erilaisia harjoituksia. Et jos haluatte katsoa, menkää YouTubesta katsoa Ryan O'Reilly, St. Louisin harjoitteita, mitä ne on tehnyt uravaaran, ihan mielipuolisia, mitä ne on nähnyt kenenkään muun tekevän. Ja sitä kautta vielä näkee pelissä, kun se tekee tosi taidokkaat, on se ohjauksia ilmassa tai kiekon käsittelyjuttuja tai mitä vaan. Et se on tosi taitava ja varsinkin hirveä uhka siinä maalineessa. Niin ärsyttävää, että se on vastustajalla. Jos se olisi Coloradossa, niin kuin se on joskus aikoinaan ollut, olisi loistava pelaaja. Tykkään katsoa Ryan O'Reilly. Tampa Bay. Kanssa on valinnanvaraa, mistä valita. Otatko sinä Vasilevskin maalista? Otatko sinä Hedmanin pakista? Kasa hyökkääjiä. Mutta kyllä mä sitten, jos mä mietin, kuka mulle saa sen wow-efektin aikaan, niin kyllä se on Nikita Kucherov, Tampa hyökkääjä. Että on niin taitava ja välillä tekee niin semmoisia, että katsoo muualle no look, eli katon muualle ja syötän tonne takakulmalle ja kaveri pistää tyhjiä. On niin kuin mahtava katsoa, niin kuin, kuinka taidokas hän on. Viime vuonna finaaleissa tai viime kesänä finaaleissa Colorado vastaan, jos joku ei ole nähnyt, niin käykää kattoon. Se oli Kucherov ja Palatti hyökkäys Makaria Tavesia vastaan, eli NHL:n paras pakki ja toinen on top 10 pakki, niin kattokaa miten Kucherov ja Palatti vie niitä, kun litran mittaa 2-2 hyökkäyksessä. Jätö, boom, Tavesia viedään ihan kuin kuori ämpäri ja piu, vie siirto Palatille takatolpalle tyhjiä, pistä lippureppu. Olin ärsytti katsoa totta kai, kun jäin niitä Coloradon mestaruuden puolesta, mutta wow, Nikita Kucherov, menkää katsomaan se maali. Toronto Maple Leafs, tää oli kans, no helppo ja helppo. Olisit sä voinut Mitch Marnerin ottaa, mutta Aston Matthews, se laukaus ja kaikki, ja se pieni kakines, mikä sillä on, se sopii hänelle, ei se kaikille pelaajille sopii, mutta sille se sopii. Maalinteko, kaikki taito, viime vuonna 60 maalia vai enemmän, niin kyllä Aston Matthews on mulle Torontosta se lempipelaaja. Vancouver Canucks oli kans vähän haastava, kenet mä sieltä otan, mutta tää pelaaja aika paljon ailahtelee, mutta silloin kun on hyvä päivä, niin Elias Pettersson on tosi taitava. Tää ruotsalaispoika on todella hyvä pelaaja, todella taitava, pystyy tekemään maaleja, pystyy tekemään peliä, hienoja syöttöjä, harhautuksia, highlight reel niin kuin tuotosta, niin kyllä mä tykkään Elias Petterssonista Vancouverista, tosi huippupelaaja. Muutama jengi vie Vegas. Oli kans vaikea miettiä tää Vegasin jengi, että kenet mä sieltä otan, mutta loppujen lopuksi mä päätin, että pidetään toi. Kyllä mä otan se Jack Eichel, vaikka se ei ole kauan ollut, mutta Jack Eichel terveenä on tosi taitava, tosi hieno seurata sen peliä. Taas sentteri, aika paljon hyökkää, no ehkä mä oon itse pelannut kiekkoa hyökkää, hänen tulee siitä, mutta Jack Eichel, loistava sentteri, tuli Buffalosta, on taitoa, raitin kaveri. Ihan, no saa vähän saman toistoa kuin monen muun pelaajan kohdalla, jos mä valitsen lempipelaajan, niin yleensä ne on top-pelaajia, ne on taitavia, mutta Jack Eichel Vegasista suosittelen ottaa seurantaa. Washington Capitals oli vaikea, mä yritin etsiä jonkun muun. Niklas Bäckström parhaina aikoina oli tosi taitava, sitten oli hieno katsoa sitä syöttötaitoa, miten se passaili. Kuznetsov. Joo, Kuznetsov, meniköhän se silloin. Hän tekee myös vielä hienoa highlight reel läpi ja 1-1 harhautuksia, olisi voinut valita. Mutta taas,
ollaan rehellisiä, unohdetaan taas se politiikka syrjään, niin kyllähän Aleksander Ovetškin on tuonut mulle sitä viihdykettä jo vähän niin kuin Crosbyn vuosikymmenet. En mä voi valita ketään muuta. Ne uran varrella olleet hienot maalit, ratkaisumaalit, hattutemput, taklaukset, kaikki, niin kyllä Ovetškin on se yksi ja ainoa, kumminkin historian paras maalintekijä. No ei nyt vielä ole Gretzky on eellä, mutta se on mun silmissä jo paras maalintekijä. Niin Aleksander Ovetškin. Viimeinen Winnipeg Jets, kenet sieltä lempi pelaa, tämä oli helppo. Taas mennään hyökkääjiin, taas mennään nopeuteen. NHL on yksi nopeimmista pelaajista, pystyy tekemään maaleja, taitava pelaaja Kyle Connor on Winnipeg Jetsistä mun valinta. Että olisi siellä muitakin ollut, mutta mä tykkään Kyle Connerin tyylistä pelata. Että katon aina Winnipeginkin maalikoosteet, niin on hieno seurata tämän miehen peliä ja mitä se saa siihen aikaan. Mutta tässä oli mun lista. Tämmönen jouluriaha-jakso. Muuten vaan, mikä on mun lempipelaaja per joukko. Nyt tiedätte, niin kuin sanoin, livenähän taisi kiva, niin tietää, mitä te kommentoidette, että oliko toi hirveä valinta vai ei. Nyt me siirrytään joulunviettoon. Mä haluan toivottaa kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Syödään, nautitaan. Väliviikolla sitten palataan, grindaan oikein totistetaan aiheiden kimppuun. Mikä tää oli? Jakso 19. Melkein 20 jaksoa kumminkin tehty. Alussa ollaan vielä, mutta opetellaan. Kiitos kaikille, jotka on tähän mennessä tilannut kanavan ja jotka on kattonut videoita, kommentoinut kaikkea ja antanut kehuja. Muistakaa, että edelleen saa antaa niin kuin myös vinkkejä. Kaikkea vasta opetella ääntä, videoa, kaikkea. Mitäs muuta? Kommentoikaa videon alle. Vinkakkaa videoista kavereille. Se olisi tosi kiva, että me saataisiin se väki tänne paikan päälle, niin saataisiin jossain vaiheessa tehty niitä live-videoita. Sitten kun me päästään liveä tekemään jossain kohtaa, sitten mulla on kivoja aiheita. Mä en pudota niitä vielä tähän, mä en tuhlaa niitä ammuksia. Sitten kun mä saan teijät mukaan tähän, niin vau, mulla on kivoja aiheita, mitä voidaan yhdessä tehdä. Tei vielä. Instagramiin mukaan. Ei kai tässä muuta, jonkun mä en unohda. Jonkun mä unohdan. Ei kai siinä mitään. Perkkule, mulla on joku mielessä. No, ei voi mitään. Kiitos kaikille. Tammikuun on kohta. Silloin on tiedossa taas reissua ja behind the scenes -materiaalia teille. Mä odotan sitä kovasti. Se on semmonen reissu. On mullakin täysin uusi reissu. En ole samallaan, mä vittin paljastaa liikaa, mutta mäkin on käynyt Jenkeissä ja noissa, mutta nyt on taas erilainen reissu, niin kiva ottaa sieltä materiaalia teille. Näette, mä uskon aika kivoja juttuja. Mä vittin, tää on mun ärsyttää kanssa tämmöisen, kun joku paljastaa tämän, mutta ei sitten kerro tavallaan, pitäisikö tää leikata pois tästä. Mutta mulla on vedetty muuten koko jakso yhdellä istumalla. Mä en ole leikkaa mitään. Tää on just tää rento joulujakso. Ollaan, höpötellään, pidetään hauskaa. Ei tehdä liian vakavasti, vähän kieliposkella, niin kuin on aihekin. Nyt mä lopetan. Hyvät joulut, hyvät uudet vuodet jo valmiiksi. Ja kiitos kaikille. Toivottavasti katsotte jatkossakin. Antakaa ohjeita, vinkkejä, jos mieleen jotain tulee. You know the drill. Pitäkää pää ylhäällä. Näitä tulee lisää. Mä ajan nauttia.